Mitä sinä Eeva teet? Kehrään värttinällä. Onko ne lampaanvilloja? On. Suomen lampaanvilloja. Ja siitä tulee ihan oikeita lankaa. No, tuleehan siitä, kun taito karttuu, niin vaikka kuin ohutta lankaa. Mitä sinä tästä langasta sitten teet? No, vaikka sukkia kudon tai jotta saalia tai jotta Neulotkin. neulonkin niin. Joo. Eli tuo on värttinä. Ja sitten sinä värttinällä kehräät. Pitää olla kyllä näpitkin ihan kunnossa. No, pitää ja tuosta tulee sitten sitä kierre. Tästä voidaan tarkistaa, onko siihen tullut tarpeeksi kierrettä. Joo. Ja sitten se varastoidaan tänne siksi aikaa, että on saatu niin paljon, että pannaan sitten rulle. Joo. Kiva. Kiinnitetään tähän ja taas Ja sinulla on täällä takana tulossa kangas. siinä on minun oma kehräämästä tuosta, Pellavastako? ei kun hampusta. Oletko kasvattanutkin hamput itse? En ole, kun englantilaiset on kasvattanut hampun meille valmiiksi. Ja sitten kehräsit. Sitten kehräsin itse. Ja nyt kudot. Kudon pöytäliinaa, jossa on sidoksena pomsi. Kiva, kiitos.